Hello, welcome to Agape Faith Ministry. Everybody is wondering what is this ministry is about. It's about the unconditional love of God, and I really got grown passion for I grew passion from the place what God took me from 2018. Of I was in a place that's very desperate. I needed the touch of God. I needed God peace. And that was the first time ever in my bed when I called upon God. He came to for me. From that day on, I have not known how to keep quiet of God's goodness of what Jesus have done in my life. So I really like sharing testimony have set me free, and I've seen how God truly is doing His thing through my testimony. So I got encouraged. Like I had a lot of people with powerful testimony. I'm like, why nobody's hearing this? Why people are not? I said, okay, this is the time. This is a year when Agape Faith Ministry is just gonna get up, Holy Ghost filled, powerful women of God, men of God, who are just gonna share the platform with me and share their testimony. So today I have the lovely Maria Lehtola, who is about to share her testimony. This time around we're gonna do it in Finnish language. If you don't speak Finnish, I urge that you listen. Okay? So please, this is my guest. Welcome, Maria. Kiitos. Tervetuloa, Maria. Nyt mä vaihdan kieltä. Joo. Mitä Joo. kuuluu? Hyvä kuuluu, kiitos. Herra on hyvä ja ihana olla täällä. Kyllä, Kiva kun pyysit. Halleluja. Joo. Ja se on aivan loistava saada sinut tässä. Ja totta kai sen verran, mistä te tiedätte Mariasta, että Maria on kiireinen nainen. Että se ei ole kyllä helppo saada hänet tänne. Ja me ollaan erittäin kunnia olo, että sä saat tulla tähän vieraana meille. Joo. No kerro vähän siitä, että kuka sä oot? Joo, no mä oon uudesti syntynyt kristitty, mä oon vaimo ja mä oon 4 lapsen äiti. Halleluja. Joo, typistetysti siinä. Kyllä. Millaista elämä sulla olisi ollut ennen Jeesusta, jos lähdetään niin siitä? Niin... Joo, no mulla oli ennen Jeesusta, mulla oli elämäntilanne siis se, että mä olin 2 lapsen yksinhuoltaja, äiti silloin. Olin hyvin rikkinäinen ihminen, vailla rauhaa. Olin silleen etsivällä paikalla koko ajan ja täytin sitä tyhjyyttä, mitä oli sisälläni monilaisilla asioilla, kuten esimerkiksi ihan juhlimisella, päihteillä, treenaamisella, ulkonäön, kehon muokkaamisella. Saanko mä hetken pysähtyä? Joo. Siitä koska me eletään nykyaika tässä, niin että yksinhuolta on niin tullut trendi. Niin. Et mitä siitä tilanteessa, olit sä naimisissa vai oliko ne lapset? Voitko vähän kertoa siitä tilanteesta? Mähän oli siis, tilanne oli se, että mulla oli, mun esikoinen oli niin kuin mun nuoruuden poikaystävän kanssa saatu poika. Ja sitten hänen jälkeen, olin eronnut sitten hänestä ja sitten mä olin saanut, niin kuin voi sanoa, että yksin sitten sen seuraavan lapsen, että näillä lapsilla oli vielä eri isät. Ja yksinhuoltajana kasvatin heitä silloin. Oli varmaan rankka. No joo, olihan se rankka. Oliko sulla niinku yhteisö siinä ympärillä, mistä sä tukee vai? No ei se ei ollut kyllä kauhean semmoista niin kuin ydinperhettä korostavaa ainakaan tai mitään semmoista. Kyllä mulla oli mun äiti siinä sit apuna ajoittain ja näin, mutta että ei ollut mitään semmoista, mikä ainakaan tukisi mitään niinku tai niinku perhettä semmoista, ei, mut joo, olin tosi rikkinäinen ihminen ja olin koko ajan semmosella hakevalla paikalla ja voi sanoa, että mä olin semmoinen sarjadeittailija oikein, että mä hain niin kuin miehistä erityisesti semmoista, niin kuin että mä aina ajattelen, että sitten kun mä löydän sen mun kumppanin, niin sitten on kaikki hyvin. Joo, että mulla oli semmoinen tyhjiö. Nyt mä vähän niin pausata sen. Mitä se tarkoittaa, että niin seuraa deittailijat tai deittailijatyyppi, että niin tuossa varmaan moni, joka katsoo tätä ja ihmetellä, mikä se on. Joo. Että voit sä vähän perustella, että mistä se lähtee sulta toi tilanne, että nyt mä alan tämmöisen? Joo, no siinä oli semmoinen tilanne, että mulla oli vähän se, että
no mä hain hyväksyntää, mä hain rakkautta ja mistä se sitten kumpuaa, niin sieltä ihan jo varhaislapsuudesta, kun oli semmoinen kokemus, että on oma isä on hylännyt ja semmoinen syvä hylkäämisen haava, että hain niinku siihen semmoista rakkautta, hain. Mutta kuitenkin sitten samanaikaisesti, vaikka mä hain sitä koko ajan, niin samanaikaisesti ikään kuin vihasin miehiä, en osannut kunnioittaa, arvostaa, että se oli niin kuin tosi niin kuin vääristynyt mindsetti, että mä hain niin kuin, ja mä en osannut olla yksin, mutta samanaikaisesti mä en myöskään osannut sitoutua. Ja että sä haluat koko ajan, että siinä olisi joku vaan siinä lähellä. Joo, kyllä. Vaikka sä tiedät, että tää ei ole mulle hyvä, mutta sä hyväksyt tavallaan sit. Kyllä, ja sitten kun ne kandidaatit oli sit vähän mitä oli, mulla oli tietynlainen miesprofiili, mistä mä tykkäsin, mutta sitten kun siihen välillä sattui joku niin kuin kunnollisempi eksymään, niin erityisesti silloin. Mä haluan vähän kiusata sua, kun sä sanoit, että sulla oli tietynlaista niin kuin miestyyppiä, mitä sä tykkäsit. Mikä oli silleen, että niin maailmanverta, totta kai ennen Jeesusta, mikä oli sulle semmoinen niin ihanen miesmako? Paha poika. Paha poika. Joo, se oli paha poika. Joo, mutta kuitenkin sit samanaikaisesti siinä oli se, että se kaipuu, se toisen ihmisen ja jonkun semmoinen rakkauden kaipuu, mutta samanaikaisesti mä pelkäsin koko ajan niin paljon sitä hylätyksi tulemista. Samanaikaisesti koko ajan, että mä en sit kuitenkaan pystynyt olla siinä, että se oli vähän semmoista ja sehän oli todella kuluttavaa sitten se. Saanko mä vähän niinku mennä tässä edeltä, mä koen tässä, että kun sanoit, että sä pelkästään hylään tunnet, että sut niinku hylättäisi. Onko sulla sellaisessa tilanteessa, mikä on tapahtunut ennen näitä lapsia sun nuorisoaikana, että missä on tällaista on tullut niinku käsityksen vai? No oikeastaan kyllä se on sieltä lapsuudesta tullut ihan se, että oma isä on hylännyt. Se oli semmoinen iso hylkäämisen, iso hylkäämisen haava, mitä mä kannoin. Että niin kun, mut joo, et oli tosiaan niin kun, olin tosi rikkinäinen ja kovettanut itteni, tosi kova sydän. Sait sä koska kuulla omalta isältä siitä, että paljon sitä niin kuin, että rakastan sinua en, että kyllä arvostan sinua? En koskaan, että kyllä mun niin kuin elämän ylle oli siellä jo puhuttu semmoisia sanoja, niin kuin kuoleman sanoja voisi sanoa, niin kuin, mitkä sit aiheutti sitä. Ja sittenhän mä olin tosi nuorena jo niellyt sen valheen, että sä uskot tavallaan, mitä oma isä sanoo. Joo, ja sit mulla oli semmoinen valhe nieltynä, että kyllä mä ajattelin, että mulla tulee olemaan aikuisena lapsia, mutta mä en koskaan ajatellut, että mulla tulisi olemaan perhe tai saatika niinku mikään ydinperhe. Et mä ajattelin aina, että mä oon yksinhuoltaja, musta tulee yksinhuoltaja. Tämä on niin siis niinku... Mä tykkään siitä, että kun Maria nyt pääsee kertomaan teille, että tää on ihan siis läpi, että tää on totta, koska mä oon haastatellut monia naisia, jotka on antanut elämänsä Jeesukselle. Yksi niistä suurimmista, mikä on ollut pohjana, on hylättämistä. Sitä, että perhe, joko äiti on hylännyt tai isä on hylännyt tai lapsuuden trauma. Ja näistä asioista sitten Jeesus on aina se, kenen luona pitää sitten juosta. No, mä oon kysynyt, että kun puhuin niistä, että sulla on oman sarjan eitelityypin, missä sä valitsit tapaisit se sun mies? No mun mies, jossain kohtaa sit mä tapasin mun miehen, me tavattiin siis ihan Instagramissa sattumalta hänen kuva ja ekan kerran kun mä näin hänen kuvan, niin mä pysähdyin siihen oikein katsoa, että hei, että nyt tässä on jotain erilaista, että tää tuntuu kodilta, tää kuva. Joo, mutta tosiaan sit mä tapasin mun miehen ja hän sopi siihen profiiliin erittäin hyvin, että kehonrakennusta harrasti, oli kisannutkin siinä, entinen moottoripyöräjengi jäsen, semmoinen paha poika, että hän sopi siihen profiiliin paljon, tämmönen näin. Ja se oli salamarakastumista ja sittenhän se edettiin tosi nopeasti, että hyvin nopeasti mentiin kihloihin, ostettiin yhteinen asunto. Joo, ja sitten mut kuitenkin meillä kummallakin oli siinä sitten niitä
just näitä hylkäämisen pelkoja, sitä rikkinäisyyttä näillä alueilla, kummallakin meillä. Molemmilla oli semmoinen vanha haavat, mikä ei ole vielä täysparannettu. Joo, ja oikeastaan sen vuoksi me siinä sitten niin kuin, tehtiin tosi paljon sellaisia asioita, että me satutettiin toisiamme aivan niin kuin valtavan syviä semmoisia haavoja toisille. Voiko olla se pelko tavallaan, mikä toi Kyllä. niitä? Se oli nimenomaan... Että näytän ja yrittää tavallaan niin kuin suojaa itseäsi. Kyllä, siinä. se oli nimenomaan siitä se johtui, mutta me tehtiin niin paljon semmoisia asioita satuttaaksemme toisiamme, että niiden asioiden anteeksi antaminen, mikä on tapahtunut, niin se on ollut semmoista, että se ei tapahdu omassa voimassa, vaan siihen on tarvittu semmoista ihan yliluonnollista voimaa Jumalalta sitten tulevaa. Mutta kerro niistä. Joo, no tosiaan sittenhän siinä oli, me oltiin oltu vajaa vuoden oltiin oltu yhdessä ja ajauduttiin sitten ihan pahasti kriisiin. Siinä oli 2-3 kuukautta tosi vaikeeta oli ja ajauduttiin kriisiin, oltiin siinä koko ajan vähän silleen, että lähdetäänkö eri teille vai ei, ja on tälleen jälkeenpäin pystynyt näkemään sen, kuinka paljon sielunvihollinen teki siinä hartiavoimin töitä, että me lähettäisiin eri suuntiin. Ja. Kunnes sitten ajauduttiin siihen pisteeseen, mun mies sai yhtenä yönä, me oltiin tosi siis loppu siihen tilanteeseen, ja sit mun mies sai yhtenä yönä, Jumala antoi hänelle näyn yöllä. Hän ei nukkunut varsinaisesti, mutta se oli yöaikaan. Joo, että se vähän näkee tavallaan niin herätys. Joo, hereillä ollessaan sai näyn, missä oli ensin, että me lähdettiin semmoista polkua ylöspäin. Siinä oli semmoiset valot siinä niin kuin ympärillä ja lähdettiin ensin yhdessä menee, mutta pidettiin käsistä kiinni, mutta mä päästin irti kädestä. Ja sit hän tiesi, että hänen pitää jatkaa eteenpäin, mutta se oli tosi vaikeeta, se oli tosi tahmeeta ja mä jäin sinne jälkeen. Ja heti siihen perään sitten sama polku ja lähdettiin taas menee, pidettiin käsistä kiinni, mutta tällä kertaa meille ei jalat koskettanut siihen polkuun, vaan me mentiin eteenpäin ja kiihtyvällä vauhdilla eteenpäin, kunnes me mentiin semmoiseen kirkkauteen. Tää oli siis ennen kuin te tulitte uskoon sun ennen kuin me niin kuin ikään kuin pelastuttiin. Tultiin kirkkauteen ja sitten me oltiinkin semmoisessa kaupungissa, missä oli lintuperspektiivistä näky se ja oltiin semmoisella niin kuin katon siellä penthousen, siellä oli joku allas ja siellä oltiin me ja siellä oli lapsia ja hän tiesi, että siinä on meidän lapsia. Ja. Eli siinä annettiin, niin kuin, siinä oli 2 selkeästi vaihtoehtoa polkuun, mutta sitten me päädyttiin me päädyttiin siihen, että me huudettiin Herran puoleen ja mun äiti oli tässä semmosena linkkinä, että pyysin rukousta ja sitten mentiin Forssaan semmoiseen, osallistuttiin sellaiseen kokoukseen, jossa sitten siellä me päätettiin antaa elämämme Jeesukselle oikeastaan niin päin, että Jeesus antaa sen elämän meille, koska eihän hän sillä meidän elämällä tee mitään. Mutta siellä me saatiin sitten täyttyä Pyhällä Hengellä, uudesti synnyttiin. Ja kun täytyy Pyhällä Hengellä, mikä oli semmoisen, mikä oli erilaista teissä niin kuin sisältä? Tavallaan kun Herra teki sen työ sisältä, niin mikä oli semmoinen ensimmäinen asia, että mitä sä tavallaan aisteet, hetkonen, tää ja kyllä. No heti huomasi sen, että tietyt asiat elämästä tipahti ihan saman tien. Esimerkiksi mulla oli ollut tosi paljon sitä, että vaikka mä olin parisuhteessa, niin mä silti niin kuin flirttailin. Mä olin kova flirttailemaan muiden miesten kanssa ja hakemaan sitä huomiota koko ajan jostain. Se tipahti näin, kuin veitsellä leikaten. Ihan. Sä et enää nähnyt tavalla, vaan näin sitä sun miestä. Kyllä, se oli ensimmäistä kertaa elämässä. Ja sit mulle myös niin kun aukeni se, että hei, että perhe, että mulla aukesi ekaa kertaa se, että... Mä haluan hetken pysähtyä tähän niin tässä Pyhän Henken muistaa, että kun jos monet katsojat mietit, mikä on Pyhä Henki, varsinkin ne, joka ei ole kristitty, ne pelkästään sen nimen Pyhä, niin se on semmoinen henki, mikä Jeesus on jättänyt meille maan planeetassa, vaan ne, joka on antautunut seurata Jeesuksen 100%. Niin Pyhä Henki tulee asumaan meidän kehossa, meidän sydämessä. Niin se kaikki, mikä ei tuo kunnia Jumalalle, niin hän tavallaan puhdistaa sen pois.
Hän pesetää niitä pois meiltä. Kun Maria puhui sitä, että oli ennen kova flirttaili, niin että mitä hän hoksasi siihen, että hetkona, eihän mä näe enää mitään muita. Mä vaan näen tämän mies, mitä Jumala on mulle antanut. Joo. Ja se mun mielestä, en tiedä, kasvako sulle sitten semmoinen kunnioitusta häntä Kyllä, kohtaan. ehdottomasti alkoi, siinä alkoi semmoinen iso työ. Ja siis tämä mitä just sanoit, että tämä kerran, että mehän oltiin tässä kohtaa päädytty pariterapiaan, että aletaan käymään pariterapiassa, koska niin paljon oli sellaisia asioita tapahtunut, että luonnollinen mieli sanoo, että tässä tarvitaan nyt hyvin pitkää intensiivistä terapiaa, että te pystytte edes eheytymään ja antamaan anteeksi toisille, että pystytte enkä mä sitä sano, ettei asioista olisi hyvä puhua ja niitä olisi hyvä käsitellä, koska on, mutta siinä kohden mä koen, että se oli Pyhän Hengen vaikutuksesta, me tehtiin se päätös, että nyt ei enää, me ei käydä siellä, koska me tiedettiin, että siinä kohden ei ole enää hyvä vatvoa niitä samoja, vaan antaa itsensä sinne, oma sydän sinne Jumalalle, työstöpöydälle, ympärileikattavaksi ja tarvitaan mielen uudistumista. Että se oli niinku Pyhän Hengen vaikutuksesta. Kyllä. Ja mun mielestä mikä on tässä voimallista, että oli tämän molemmat päättäneet, että näin te haluatte tehdä. Joo. Eikä siinä oli semmoinen yksisuuntainen, vaan siinä pitää olla kaksi ihmistä samaa mieltä. Kyllä. Joo. Mitä tapahtui sitten? Joo, no sittenhän me alettiin rukoilemaan seurakuntayhteyttä. Ja se tuli ihan muutamassa viikossa rukousvastauksena. Siinä oli mun äiti oli taas siinä linkkinä. Mutta löydettiin seurakunta ja meillä oli noussut, tämäkin on jännä, että meillä oli tai jännä, se on Pyhän Hengen vaikutuksesta sekin, että meillä oli noussut se sydämelle, että meidän pitää mennä kasteelle, vaikka meillä ei ollut mitään tietoa mistään, että mikä kaste. Et en mä tiennyt, että ihmiset käy millään upotuskasteella tai mitään, mutta Pyhä Henki oli nostanut sen meille, että pitää mennä kasteelle. Kyllä. Ja ensimmäinen sitten tapahtuma, mihin me mentiin, mikä oli tämän seurakunnan järjestämä, mikä löydettiin oma seurakunta, niin tämmöinen life group päivä ja siellä oli opetuksen aiheena upotuskaste. Joo. Saanko mä vähän hetken kysyä tämän kanssa tuossa? Koska Maria tuo esille tosi tärkeä kysymyksen, mikä herätä ihmisiä mieleen, että nyt kun puhutte Pyhän Hengistä, nyt se puhuu kastesta. Ja näin hän tapahtuu, että kun ihminen on tullut uudesti syntynyt, niin silloin kun sä käyt kasteen, sähän tavallaan sanoo Jeesuksen siinä, että sä luovutat sun vanha elämä. Ja se vesikaste, siinä tapahtuu semmoinen luonnon, mikä se on, että teet sä yliluonnollisia asioita siinä yhteyksessä, kun sut kastelta. Että silloin sen elämä, mikä sulle ennen, se on mennyt. Nyt sä otat vastaan Jeesuksen elämän. Ja kun sä tuut sieltä kasteessa ylös, sä tuut uudesti syntynyt. Mikä oli ennen vanha, se on katsotaan, että nyt on uusi ihminen. Uusi henki, joka elää. Kyllä, ja se henki on puhdas. Kyllä, ja senkin takia, kun pakko palata pari steppiä taaksepäin tuohon, että kun mä puhun siitä, että me tehtiin paljon asioita satuttaaksemme toisiamme, niin tässä kohden mä nyt puhun niin kuin alemmalta ilmestyksen tasolta käsin, koska mä voin sanoa yhtenä päivänä, että me satutettiin toisiamme tosi paljon ja seuraavana päivänä mä voin sanoa, että me ei olla tehty mitään satuttaaksemme toisiamme, koska kyse on siitä, miltä ilmestyksen tasolta sä katsot asiaa ja mä katson siltä niin kuin, että me ollaan uusia luomuksia. Me ei olla, että me voidaan sanoa kirkkain silmin, että me ei olla tehty mitään toisiamme vastaan. Mutta siksi mä puhuin sen näin, että se on helpompi ehkä jonkun katsojan ehkä ymmärtää se. Ja tuossa on myös just sitä, että eihän kukaan ihminen pysty itsestään miettimään hyviä asioita, hyviä tekoja ilman sitä Pyhää Henkeä. Et Pyhä Henki antaa, se vahvistaa sua rakastaa muita. Se vahvistaa sua olla armollinen. Se vahvistaa sua tehdä niitä asioita, mitä sä et itse oma keho tai mielestä tullut edes jaksa tehdä. Ensimmäinen, kun mietin siitä, että mä näen Mariasta se, että kun puhun nyt siitä, niin ehdottomasti Pyhä Henki tuo myös viisautta. Pitääkö sanottaa ja onko pakko sanoa.
Tiedätkö, koska meillä on myös antanut velvollisuus siitä, että kun sut on pelastettu, niin mikä tahansa sana, mikä tulee sun suusta, sen pitää tuota elämää tai kunnia Jumalalle. Et sen sana ei pidä rikkoa muita, ei, varsinkin meidän aviomiehet ja aviovaimot ei pitäisi rikkoa. Niin sen takia kristittynä niin meidän velvollisuus pitää katsoa, mitä puhut. Koska se ei ole sitä, että meitä ei katsota. Kuka tahansa, kaikki katsoo, kaikki kuuntelee. Kyllä katsoo ja ne katsoo pienetkin. Mä muistan, kun mä tulin uskoon, niin mähän katsoin silloin, mä oon ajatellut sen näin, että mä katsoin uskovia kuin jotain toista lajiketta. Mutta näinhän se on. Niin kuin ymmärtän jälkeen. Mä katsoin uutta lajia, koska se on jotain, mitä ei ole aikaisemmin tällä maan päällä ei ole ollut, kun sä synnyt uudesti hengessä. Niin se on uusi laji silloin, sä olet uusi. Sellaista ei ole ennen ollut tässä näin. Kyllä, ja sua kiinnostaa tietää, mitä muiden todistukset on. Niin, kyllä. Joo. Mutta se on tosiaan sanoilla on iso voima ja aina kun me puhutaan jotain, niin silloin me aina luodaan jotain. Voi että, siis mä voin kuuntella sua puhua vaikka koko päivän. Kerro mulle, mitä tapahtui sen jälkeen, kun teet sä antaudut nyt Jeesukselle, elätte täysin siinä, johonkin kytkös. Mikä on ne hedelmät, mitä sä voit sanoa, että tää oli siis ehdottomasti Jumalan teko? Tää ei ole missään nimessä maailma. Joo, no ehdottomasti se, että ylipäänsä, että me ollaan yhdessä, me ollaan avioliitossa, meillä on perhe. Meillä on yhteensä 5 lasta, minulla siis 4, mun miehellä 1 jo sieltä nuoruudesta, mutta et meillä on tää perhe ja on hyvä avioliitto. Kyllä. Ja sen kaiken keskellä siinä pitää olla Jumala kaiken keskellä. Kyllä. Ja sä unohdat, mä en tiedä saanko mä tästä jakaa sun lapsista, eikö se oli ne, että yritätte kanssa pitkään? Joo, meillähän oli tosiaan se tilanne, että me yritettiin saada me haluttiin yhteinen lapsi. Ja sitten se tilanne oli se, että meidän olisi pitänyt hakeutua lapsettomuushoitoihin. Että saatiin tämmöinen lääketieteellinen fakta, että te ette voi saada yhdessä tai voitte saada, mutta se on hyvin pitkää kivinen tie, se vaatii raskaita hoitoja. Se oli tosi vaikea, vaikeusasteeltaan tosi vaikea. Mutta siis fakta ja totuus on eri asia. Se on lääkäri kun sanoo, hän puhuu ihan oikein. Hän sanoo oikeita, ei siinä mitään, mutta me ei eletty siitä, vaan me elettiin siitä totuudesta, mikä meillä oli. Joo, ja sittenhän siinä meni, me ruvettiin, oli kotiryhmä meillä silloin joka keskiviikko, niin siellä sitten me päätettiin jossain kohtaa alkaa niin kun siitä rukoilemaan säännöllisesti. Laskettiin mun miehen päälle kädet, julistettiin nopeata elämää Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ja sitten siitä meni ehkä 2 kuukautta, mentiin sinne oli se lapsettomuus sinne klinikalle. Hän antoi näytteen, että mikä määrittää sitten loppujen lopuksi mihin hoitomuotoon päädytään. Ja sitten lääkäri soitti, että nyt hän ei ole tämmöistä kohdannut hänen urallaan, että tämä on nyt tapahtunut näin, että tässä on melkein 3-kertainen määrä elämää. Halleluja! Joo, ja sitten siitä meni ehkä viikko tai jotain. Ja sitten mä olin raskaana. Mutta vielä siellä kotiryhmässä hän oli tämmöinen, että mun mies ja mun ystävä he saivat samanaikaisesti näyn minusta meidän terassilla ison mahan kanssa raskaana. Ja se oli syksy ja mun ystävällä tuli se mielen epäilys, mikä on eri asia kuin sydämen epäilys. Että voiko olla mahdollista, että heillä on näin vaikea tämä tilanne ja kesällä näin, mutta se oli seuraavana kesänä, mä olin viimeisillään raskaana sitten. Halleluja, kun Jumala sanoi kyllä, niin mitä ei voi olla, että tässä on maailma, mikä kumoo Jumalan kyllä. Kyllä. Ja tässä näette, että niissä olosuhteissa kyllä mahdottomista voi tulla mahdollista. Kyllä, joo. On. Siis mä kyllä tässä vähän rohkenen kanssa, että otetaanko semmoisen ihan minuutin vai katso tuolla kamerassa ja mä koen, että siellä on varmaan katsoja, joka varmaan uskoo kanssa, että voiko mulla tämmöisiä ihmeitä tapahtua. Nyt pystytkö julistamaan muutama sanoa niille katsojille siellä? Joo, ihan vaan rukoista sitä. Joo, kiitos Herra siitä, että no ensinnäkin, että jos siinä on nyt joku katsoja, joka ei ole vielä saanut ilmestystä paremmasta siitä, että hän on
osallinen ensinnäkin uudesta liitosta, että Herra, sun veri puhuu parempaa. Niin mä vaan julistan, että sinäkin voit saada nyt uusia näkymiä siitä, että kaikki se, mikä on ihmiselle mahdotonta, niin se on Jumalalle, se on mahdollista. Ja mä haluan vaan rohkaista, että etsi ensin Jumalan valtakuntaa, koska niin kuin sana sanoo, että kun me etsitään ensin häntä, niin kaikki muu meille annetaan. Amen. Joo. Amen. Amen. Ja sä siellä, niin ota vastaan, sano amen. Amen on silleen, että mä uskon sen, mä otan vastaan. Joo, kyllä. Siis tää on niinku, mä haluan että olisiko jotain, mitä nousee vielä sydämessä, mitä haluaisit jakaa? No ihan mä haluaisin vaan rohkaista, että no ensinnäkin jos on näin, että sä et tunne Jeesusta. Mä tiedän, että on paljon kaikenlaista. Ihmisillä on paljon rikkinäisyyttä. Maailma on murtanut meitä niin kuin väärällä tavalla. Niin mä haluan vaan rohkaista, että kokeile Jeesusta, koska et sä siinä ainakaan mitään häviä. Kyllä. Amen. Näin te kuulette Mariasta. Mä koen sydämessä, että mun hengissä nousee tämmöistä sanomaan sulle, että mä oon Maria susta tosi ylpeä. Kiitos. Ihan oikeasti. Mä oon tosi ylpeä susta. Mitä monet ei tiedä, että mehän ollaan tultu niistä aika semmoisissa olosuhteissa vähän niin kuin lastenkodissa. Niin. Missä ollaan oltu semmoisia lapsia, joka etsi. Kyllä. Ja nyt tiedätkö, mitä mä koen, mikä oli mulle ihme, että Jumala asetti meitä samassa kirkossa, missä me jälkeen monta vuotta mentiin ja sitten tavattiin siellä kirkossa. Että sä oot mulle tosi tärkeä ja mä oon niin ylpeä suista. Mä oon iloinen siitä, mitä Jumala tekee sinusta ja sun perheessä. Ja rukoilee, että tulee niinku oikeasti yliruhtana vuosi teille. Joo, amen. Niinku, että Jumala tulee kruunaa tätä vuosta. Joo, aamen. Mä otan vastaan. Ilolla, kyllä. rauhalla, Joo. kaikki mitä se sydämen halaja on, niin me rukoilee, että ne tulee loksattamaan teille. Kyllä, joo, aamen. Mä otan vastaan, kyllä. Joo. Herra, siunaa Maria pitkällä elämällä. Siunaa häntä kaikissa sydämen halassa, Herra. Ja kiitos, että me saadaan tulla tänne jakamaan sitä todistusta, mitä sä oot antanut hänelle vapaasti puhua. Sä oot sanonut meille, menkää kehottamaan, sarnakkaa, jakamaan teidän todistuksia, että ne muut voivat tulla täyteen minun kautta. Joo, kyllä. Herra, me halutaan kiittää, että sä oot tänään tätä päivää kruunannut. Kiitos Herra sun iloista. Ja kiitos Herra myös, että tästä päivästä tulee olemaan yliluonnollinen rauha, mikä tulee loksattamaan tähän. Halleluja! Halleluja! Kiitos Herra, että sä täytät meidät ilolla. Kiitos Herra, että me saadaan enemmän olla nöyriä kuin ylpeitä, Herra. Kiitos Herra, että sä ohjaa meitä. Että me saadaan puhua niitä asioita, mitä sä oot meille opettanut, Herra. Me saadaan olla rakastavaisia, me saadaan olla helliä. Me saadaan olla just niitä lapsia, ketä sä kutsut Jumalan lapseksi, Herra. Tätä me julistamme, kiitämme. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Joo, amen, amen, amen. Joo, kiitos kun mä sain jakaa täällä tästä, koska... Ehdottomasti tulee ihan niinku kynnelläkin kanssa. Mä koen tässä semmoinen pyhänkin virta. Joo. Siis näin te kuulitte ja toivon, että voitaisiin olla Marian kanssa tässä varmaan koko päivän, mutta sen mä koen, että hänen todistuksensa saa sut miettimään, että mikä on mun elämän tarkoituksena. Koska meillä jokaisella on jotain, mitä Herra Jumala on luottanut meihin omiin käsiin. Niin mitä sä laitat täytäntöön? Se riippuu sinusta. Ja jos te haluatte kuulla näistä lisää, niin käykää seuraa Agape Faith Ministry siellä YouTubessa ja Agape Faith Ministry 25, meillä on Instagramin kautta. Niin näitä todistuksia tulee aina kerran kuussa, mistä tuotte kuulemme ihan eristä ihmisiltä, että mitä Jumala on tehnyt heille. Ja missä tilanteessa on lähtenyt. Sen jälkeen kun on tavannut Jeesuksen, mitä sitten sen jälkeen ne lähtee elää sen Kristuksen elämän kasvua. Niin tämä on tämän, mistä on tämä kyse. Että nyt on aika Jeesukselle. Ja sinä siellä voit olla kyllä se, joka tuo niitä sielua myös Jumalalle. Joo. Kiitos kun seuraatte ja me halutaan kiitos sua ja siunaa teitä pitkällä elämällä. Heippa! Heippa!